Mä ehkä kehtaan 20 minuutin vlogia tehdä, mutta 20 minuutin vlogia voi tehdä, kun on jaettu tolla, että mä ajattelin, että nyt teki mieli vaan höpötellä, että mä yritän olla vähän tuotteliaampi. Mä en oo pelkästään yrittänyt käydä enemmän ulkona, vaan mä oon myös yrittänyt vähän tuotteliaampi olla niinku ton musan ja videoiden ja tollasten kaikkien projektien, lähinnä video- ja musiikkiprojektien suhteen. Et tänäänkin mä oon ja eilen tänään mä aloitin päivän sillä, että mä suoraan mä saan heti aamusta idean, että miten mä voin tehdä eteenpäin sitä muista biisiä, mikä on ollut kesken ja ties miten kauan. Niin mä sain yhden idean tai parikin ideaa ja tai useitakin ideoita ja mä ajattelin, että heti kun mä oon harjannut hampaat, mä käynnistän koneen ja suoraan käyn niiden kimppuun ja tein niin, sitten meni pari tuntia siinä biisiä tehdessä, sit mä pelasin tunnin runeen. Mä ajattelin, että kyllä mä 2 tuntia pelaan runeen, mutta en mä jaksanut. Et oli vähän semmonen, että eka mä ajattelin, että kyllä mä haluan sen torturen nyt kaulaa, kun mä oon sitä rebuildeosta. Se torture on niin kuin se viimeinen tavoite. Sitten mä oon tyytyväinen mun geariin, mutta sit en mä jaksanut 2 tuntia pelaa. Kun mä kirjaudun ulos, niin mul tuli se, että vois lähteä käymään tuolla keskustassa. Siellä mä olin sitten varttiin vaille 4 suunnilleen siellä keskustassa ja se ilmeisesti meneeköhän se 3 tai puoli 4 tai jotain kiinni se torikahvila. Se oli just mennyt varmaan kiinni, että ne oli niitä viimeisiä ihmisiä, jotka siinä oli istuskelemassa. Täytyy ensi kerralla koittaa mennä vähän aikaisemmin. Mitäs muuta? Niistä mä tulin kotiin. Taas mä tein yhden tommosen projektin tossa. Kun mulla on noita sampleja hirveesti, niin bongo-samplet on semmosia, mitä aina kaipaa ja mulla on ne kaikki samplet ihan hujan hajan. Mä en tiedä yhtään missä kansiossa on bongoja, niin en mä nyt kaikkia kansiot käynyt läpi, mutta mä kävin ne, missä mä tiesin olevan bongo-sampleja, niin kaikki bongo-samplet, mitkä mä löysin, niin ne mä kasasin yhteen kansioon. Nyt ne on helposti saatavilla. Siinä meni joku ehkä 1,5 tuntia suunnilleen siinä hommassa. Kaikki bongot on nyt yhdessä paikassa, niin mä löydän ne helposti, jos mä etin jotain tuommoista bongo-sampleja. Sitten mulla oli taas vähän semmonen fiilis, että voisi tehdä jotain musiikkia. Mä en tiedä mitä mä tekisin. Mä mietin, että teeks mä remixin vai teeks mä vaan uuden sävellyksen vai kun olisi huvittanut vähän tehdä jotain runemusiikin kaltaista yrittää vääntää. Mut sit mä en jaksanut lähteä niin ison projektiin. Jos mä olisin halunnut, että siitä tulee hyvä. Mulla ei riittänyt into sitten niin isoon projektiin, mutta
Sitten mä vähän aikaa tuumailin, mä katselin YouTubea. Taisin katsoa sen mun tämänpäiväisen vloginkin ja katsoin jotain muita videoita siinä. Ja sitten mä taas ajauduin takas siihen, että vois tehdä jotain musiikkia. No sit mä rupesin, mä ajattelin, että mä teen remixin jostain tosta Rune-musiikista, kun mä tein sen äsken, tai tässä hiljattain sen miksin, että missä on niitä kaikista poikkeuksellisimpia Rune-biisejä, niin yhdestä niistä sitten se Untouchable. Siitä rupesin tekee elektronista remixiä ja siinä tulikin aika kinkkinen. Se ei ollutkaan niin helppo. Eikä mä ajattelin, että tää on ihan helppo, että tästä nopea tämmönen remixi. Et kaikki meni ihan hyvin siihen kohtaan, kunnes piti sitä syntikkaa, niitä sointuja ruveta laittaa. Soinnussakaan ei mitään ongelmaa, ne mä keksin aika nopeasti, mut se rytmitys oli, se oli tosi vaikea, se olikin, se yllätti mut siinä. Se olikin, siinä oli käytetty, ei 16 osa nuotteja, eikä 32 osa vaan 64 osa nuotteja. Siis se, sellaisella jaolla, 64 osa jaolla oli tehty se rytmitys siihen niihin sointuihin. Ja sitä mä pähkäilin tosi kauan. Se oli niinku, mietin, että mikä tässä nyt mättää. Mä niinku tosi kauan pähkäilin sitä, kunnes mä keksin sen, että ne oli sitten, se oli tehty sillä 64 osa jaolla ne rytmit. Ja nyt se on vaiheessa tossa, että sen verran mä oon tehnyt, että siinä on vielä paljon tekemistä jäljellä, mutta mä niinku pääsin alkuun tämän vuorokauden puolella. Ja nyt mä luulen, että mä laitan tältä illalta pillit pussiin, että mä oon aika tyytyväinen nyt tämän päivän tuotteliaisuuteen, että nyt loppuillaksi meen pelaa RuneScapea. Lääkekellokin on jo soinut ajat sitten, että iltalääkkeet olisi pitänyt jo ottaa, mutta mä varmaan vähän aikaa valvon tuossa RuneScapeissa ja katsotaan saanko tänään torturen kaulaa. Et jos tänään saan torturen kaulaa, niin siitäkin tulee video ehkä jo tänään, ehkä vasta huomenna, katsotaan. Se repuilta olisi videoita. Saattaa olla, että mä sen tänäänkin vielä editoin, jos ei väsytä hirveästi. Niin sekin on ollut semmonen kuukauden parin projekti, se repuilta olisi video. Että mä klippejä kuvannut ihan siitä asti, kun mulla ei ollut juuri mitään gearia, sinne asti, kun mulla on pandot ja torture päällä. Mutta nyt mä spoilasin tämän repuilkausvideon, siinä on varmaan pointtia, paljon pointtia katsoa sitä, mutta kun mä oon paljastanut jo koko videon juonenkin, niin siinä ei ole varmaan paljon järkeä katsoa sitä, mutta siitä tulee video joka tapauksessa, mä halusin tehdä repuilkausvideon, niin siitä tulee video silti. Mut nyt mä lähden, mä uppaan tän, tää on jo tubessa sit, tää on jo editoitu, kun te katotte ja mäkin on varmaan, tuun, on sitten RuneScapeissa ja loppuillan. Mut tällainen,
höpätys ja produktive. Onks tää uusi normi? Uusi normi on varmaan nyt tän otsikko, että mun teki mieli jo laittaa edellisen videon otsikoksi uusi normi, mutta se oli sit kuulumisia kuitenkin. Kun mä en ottanut sitä videoa puheeksi, mutta uusi normi on se, että mä teen enemmän sekä kodin ulkopuolella että kodin sisäpuolella. Mä en vielä voi luvata, että asia olisi näin, mutta mä toivon, että tää mun innostus tehdä asioita, niin se ei mene ohi, että mä saan se itsekuri, että mä saan ylläpidettyä sitä itsekuria, että mä teen niitä asioita enemmän myös silloin, kun ei oikein jaksaisi tai huvittaisi. Niin se on uusi normi, että tehdään enemmän. Mut nyt mä lopetan tän tähän, niin katsellaan taas. Bye!